No, tekoälyä rakennetaan ihmisälyn perusteella. Et yritetään rakentaa samanlaisia kykyjä koneille kuin mitä ihmisillä on. Et kyllähän niitä siinä mielessä voi verrata. Mutta mä ehkä tykkään miettiä asiaa silleen, että kyseessä ei ole kilpailu. Että ei tarvitse miettiä, että kumpi voittaa. Pitäisi ehkä enemmänkin tässä ajassa miettiä sitä, että miten nämä kaksi täydentää toisiaan. Sehän on kyllä niin, että koneiden tunneäly pikkuhiljaa kehittyy. Että koneet pystyy lukemaan esimerkiksi ihmiskasvoilta tunteisiin liittyvää tietoa. Ja monenlaisia tunteisiin liittyviä reaktioita voidaan mitata, jolloin koneetkin voi vähän niin kuin ymmärtää niitä. Mutta kyllä mä väittäisin, että edelleen toinen ihminen parhaiten tietää, mitä se koti oikeasti merkitsee ja pystyy ymmärtämään sitä tunteiden merkitystä siinä päätöksenteossa, valinnassa ja asiakaskokemuksessa esimerkiksi. Mun mielestä tunneäly on yksi osa empatiaa. Eli empatia on kyky nähdä asioita toisen ihmisen näkökulmasta, ymmärtää toisten ajatuksia ja tunteita. Eli siinä mielessä tunneäly on ilman muuta yksi osa sitä. Ja vähän niin kuin kaikkia muitakin taitoja, niin kyllä empatiaa ja tunneälyäkin voi harjoitella. Että voidaan tulla pikkuhiljaa paremmiksi siinä, että luetaan vaikka oikein toisten ihmisten kehon kieltä tai pystytään paremmin samaistumaan erilaisten ihmisten asemaan.